아주 딱. Silence, please. Menee väsymyksen piikkiin. Kahdeksan yksi. Sata 36. Pulssi oli, no on se nyt 62, oli jo hetki sitten 63. Sitten on 64 ja 135. Siinä onkin aamun 7. joulukuuden aamun mittaukset. Sitten iltamittaukset 1, 2, 3. Sitten on torstai, perjantai, no lauantai jää sitten mittaamatta. Ei siitä sitten sen enempää. Yep.